Hei, on jälleen tullut hyvä hetki katsoa, mitä kaikkea me Plänissa saimme viime vuonna aikaan yhdessä teidän tukijoidemme kanssa. Viime toimintavuoden aikana paransimme kehitysmaiden lasten elämää yli 80 000 yhteisössä, jossa asuu yhteensä yli 100 miljoonaa lasta. Teimme työtä 70 maassa kaikilla osa-alueilla. Paransimme muun muassa lasten koulunkäyntimahdollisuuksia ja suojelua. Huolehdimme lasten ja äitien terveydestä, panostimme lasten varhaiskasvatukseen ja edistimme nuorten työllisyyttä. Keskityimme erityisesti kehitysmaiden tyttöjen aseman parantamiseen. Pitkäjänteinen työmme tyttöjen oikeuksien puolesta tuotti tulosta ympäri maailmaa. Plan oli esimerkiksi mukana vaikuttamassa siihen, että Guatemala lopulta syksyllä 2015 hyväksyi lain, joka kieltää lapsiavioliitot. Työmme tyttöjen suojelun ja koulutuksen hyväksi näkyi erityisesti kansainvälisenä tyttöjen päivänä lokakuussa. Suomessa vapaaehtoisemme järjestivät tempauksia, tapahtumia ja lipaskeräyksiä kehitysmaiden tyttöjen puolesta yli 10 paikkakunnalla. Päivä korosti upealla tavalla tärkeää viestiämme. Tyttöjen koulutus on paras keino pysäyttää köyhyyden periytyminen. Autoimme lapsia myös katastrofeissa. Rajut maanjäristykset ravistelivat Nepalia keväällä. Järjestimme maanjäristysalueella asuville lapsille ja perheille ruokaa, suojaa, puhdasta vettä sekä psykososiaalista tukea. Perustimme tuhoalueelle lähes 300 väliaikaiskoulua, jotta lapset voisivat jatkaa koulua mahdollisimman nopeasti ja palata turvalliseen arkirytmiin. Työstämme Nepalissa hyötyi yli 100 000 lasta. Keräsimme myös Suomessa huiman potin nepalilaisten lasten auttamiseksi. Teimme monia hienoja uusia avauksia. Meidät hyväksyttiin sekä EU:n että Suomen ulkoministeriön humanitaarisen avun kumppaneiksi. Päätimme ottaa ilmastonmuutokseen varautumisen osaksi työtämme. Jatkoimme myös tietoteknologian hyödyntämistä kehitysyhteistyössä. Laajensimme esimerkiksi paikkatietoon perustuvan Poimapper-tiedonkeruusovelluksen käyttöä. Tämä kaikki ei olisi ollut mahdollista ilman teitä, mahtavia tukijoitamme. Haluan kiittää kummeja, lahjoittajia, yritysyhteistyökumppaneitamme, vapaaehtoisiamme sekä kaikkia teitä, jotka olette jollain tavoin tukeneet työtämme. Kiitos. Me voimme yhdessä parantaa kehitysmaiden tyttöjen elämää pysyvästi. Tehdään myös tästä vuodesta yhtä hieno.